No niin, moikka vaan kaikille. Täällä on Casualty ja Salama Myrsky. Tänään me tehtäis Manhunttia pitkästä aikaa. No ei mulla muuta. Onko sulta sanottavaa? Oh. Javastillakin on aikaa hakea puuta. Mikä tää spavni on? Oh! Ja... joo. Hugo kuoli heti alkuun, niin joo mä en oo tullut sinne. Moro. Tää jätkä saa ruinet portaalle heti ensimmäisenä. Hei kiva. Okei. Oppa! Moi soittaa mikä täällä on. Joo, meikä on klippejä oikein. Onko sulle lehtiä? Ai okei. Ei kun lehtiä nyt. Vittu ehti. Tulee huuteen. Ai joo. Mitä se näin vittu? Mikä olisi päällä kuulla? Niin on näin, että mä olen missä oot. No joo. Se... No mut hei, mulla on 100 pingettä. Okei, sulkaan yhtään se parempi oo. Se on tää fervuttakin, kun tää on jotain shaista tää feru. Niin ja mä pelaan vittu puhelimen näytetään, niin varmaan sekin näkee. Kova. Mä en tykkää tästä, kun tää netti ei oo mikään paras. Jos aika kiva, jos sais vähän nopeammin ton netin toimimaan, niin helpottais vähän elämää. Joo, vittu kun sulla lagaa niin helvetisti, niin... Niin, ei se mullakaan siinä F5, mutta se sanotaan, että sen nimi on F5. Aha, Hugo, okei. Ja nyt on taas tää Hugon sama mitä aina ennenkin. Onks sulla jotain haju minne mä oon menossa vai? No mä näin sut jätkä just äsken. Jaa. Tää on... Se on kyllä oikeesti ihan bangeri tää biisi. Mä lupaan. Onks sullakin tää ihan bangeri kohta tästä biisistä? Joo, tää on vitu intensiivinen. Ei mulla ollut kompetis hetkeä. Joo. Hugo, milloin sä oot tekemään Minecraft-videoita? En tiedä. Nyt on oikeesti aika hikinen biisi. Pakko sanoa, että on tää aika...
Oh no. Mitä? Kiitos. Mä en jaksa. Mä en jaksa. Noin. Ai saa kyllä. Kyllä mä ehkä mieluummin olisin pysynyt hengissä tässä kohtaa, mutta... Niin. Ai. Toi ei oo hyvä idea. Toi ei oo hyvä homma yhtä. Vai sulle? Vai mulle? Oh no! Mitä? Nice. Et tule tänne nyt. Oi! Vittu. Mä en tykkää tästä, mua johataan niinku Iron Miekalla. Vieläkö se olisi baby zombie? Oh my fucking days. Mä sain tosi video. Mä käyn vasta kuulla. Niin, mutta vielä mä laitan. Joo. Mä sain tosi video. Mä käyn vasta kuulla. Niin, mutta vielä mä laitan. Joo. Voitteko niin jättää mut rauhaan, saana? Ai. Mä en kohta 3 kuolla tänne. Mä jaksa. Silleen hauska toi video. Niinku ei oo koskaan ollut silleen, että näkyy niin koko Manhuntin kovista. Ai mitä? Että silleen kiva, toi sun... Että tossa videossa koko video tulee niinku Hunterin kuvasta, kun noille tulee Hunterin. Ja se olisi parempi PC, niin kivempi, jos sais sunkin tähän, mutta... Niin, koska mä olin periaatteessa koko tätä. Ja se pistää sun... Eva, mä oon rekordin lapset. Hei, mulla video. Ja sitä toisen mä hävin. Älä mu... Oi! Mikä tää poikka on? Mikä? Missä tällä siikiä tuo survi oli? Vaikka tulee vaikka TV-lla, saadaan sulle. No mä voisinkin, jos mulla olisi vittu tavaraa. Mä kuolin, mä luutin Tiisvanasti. On niin. Mä näen 6 diamondia naama edessä. Lisää diamondia. Mä pääsin ylös täältä edes. 2 HP. Taas on viimeinen voitti sulle, mutta... Tai sitten sä tuut sieltä vielä, mutta... Se ei oo 100% sitä, että mä pystyn läpäiseen tän pelin.
Missä oikein oot, ei? Mitä vittu? Mä teen näin mieluummin. Joo. Tää oli hyvä idea. Sä otit foodin resetin, okei. Joten mä hankin mun kamat uusiksi ja olin valmis tappamaan Salman. Tai niin mä ainakin luulin. Mennään. Joo, tää on reitti. Noniin, vittu. Ei kuuliko nyt mut taas? Joo, Joo, mun mummi soitti. joo ei mitään. Niin sanon vaan rekordille kanssa, että mulle saatetaan soittaa tässä aikana, koska mulla on synttärit tänään. Yeah, boy. Just. Ja kun se CRL skippepes. Kuolen tosta! Mä en oikeesti enää jaksa tätä peliä. Enkä mä luovuta. Sit löytyy aina idea miten tappaa mut. Ai jaa. Älä missaa. Vittu, missasin. Nice. Siis mä kuolin 15 blokista. Vihdoin. Häh? Tää ei... Mä en ihan oikeasti niinku... Mulla... Tiedätkö sä Huuko mitä? No niin, joo vittu tää... Vittu tää on paskapeli. Sä näet sen, että missä se mun portaali on ollut. Ah joo. Tää tumma mies jahtaa mua. Et räjäytä mun diamondeja, kiitos. Tuu. Mä en ole enää kuolemassa. Okei. Nyt on sun aika pelätä. Joo, mä vähän pelkäänkin. Anna mun voin ottaa nää, kiitos. Mä en muuta halukkaa. Ja 100 pingillä on mahdotonta tehdä bolt glitch, se on nyt todistettu. Joo, ei ehkä kannata kokeilla. Paitsi jos haluat mä voitan, niin sit kannattaa. Tää cave on ihan hullu. Niin ole. Sieltä löytyy timantteja, mä oon imennyt sieltä aika paljon sitten, että... Joo, täällä on... Mut sit kyllä siellä ihan- Mitä? Nyt se hittaa sen kun jackpotin sieltä mä lupaan. Mä hittasin. Hold on, wait, I just hit the jackpot! Ui vitsi, mä säikähän kun tämmönen musta mies tuli mun selkään, et se on nyt se Pepe hyökkää. Sanoitko sä, että mä oon musta? Mitä? Sanoitko sä, että mä oon musta? Nyt mä oon vihainen. Eikö mä sanoin, että hyökkää, eli siis Endermani, niin sitten mä olin, että mä säikähin, että se olit sinä, mutta se olikin vaan musta mies. Mitä?
Varmaan sen takia, koska mä oon sotapingin ilman bucket lossia, mutta silloin kun mä oon sotapingin suun servuun, mä helposti bucket lossia. Ai joo. Terve! Niin. Sieltä se saa. Tuliko sä mun portaalista läpi? En. Aha, mä luulen, että Fortressissa. Joo. Missä sä Fortressin löysit? Jätkä! Häh? Mä menin sun portaalista. Joo. Siinä okei, varmaan 20 blokin päässä. Okei, no niin. Mikä tää sun tuuri on? Oi, joku ihan koota. Se, että sä oot mennyt mun portaalista ja siinä on ollut Nether Fortress. Mä en edes oo löytänyt vielä Nether Fortressia. Täällä mä vaan etsin sitä. Molemmat ollaan ihan hiljaa, kun me ollaan niin locked in. Mä olin just niin lähellä kuolla. Okei. Eikö missä sä olet? Paikas. Mitä sä teet tällä hetkellä? Otin Fortressiin. Tässä kohtaa ootin, että Salama tulisi takaisin Overworldista ja voisin trappää hänet, mutta en onnistunut, kunnes huomasin. Ai mitä? Salama on taas Netherissä. Kuitenkin kuolen vaan sinne. Tätä. Etin sua. Onko tossa ihan syvällä Netherissä? En tiedä.
kolmospapiiri. Niin, se on siinäkin on tämmöinen. Nice. Juu, kiitos vaan Enderman. Ai. Haittaa. Oh. Mä en näe kuolemassa. Onks tähän plääni? Jos se tulee, niin näet kuinka helvetin monta kertaa mä oon kuollut ja minkä takia. Ja kuinka tyhmästi? No oikeastaan nyt jos rehellisiä ollaan, niin mikään näistä kerrosta ei oo ollut niinku käytännössä mun syy. Olin vihdoin takaisin maan päällä ja olin valmis menemään etsimään salaman, kunnes... Yhtään mitään. Okei. Baby Jump tuli naamata. Noin, nyt ollaan takaisin täällä. Niin kuin varmaan huomaat, minua ärsytti paljon. Mutta muistin mitä sanoin pelin alussa. En luovuta. Kuitenkin kun mennään kattoo fiilistä, niin täällä ei ollut endportaali, koska... Minulla oli vielä yksi mahdollisuus jäljellä. Sänky PvP, jossa reijät on salaman sängyillä. Oh my god. Kuinka tuskalta voi oikeasti olla yhden endportaalin etsiminen? Tietäispä kuinka tuskasta tää koko peli on ollut mulle. No. Mä en oikeesti löydä sitä. On etsinyt tää koko Strongholdin läpi jo. Okei. Minulla kävi tuuri. Löysin Shipwreckin, joka oli täynnä älyttömän hyvää loottia. Ja tämä oli se, joka saattaa pelastaa koko män. Oh no. Mun pitää pysäyttää sut. Mä en oo nähnyt sua ikuisuutta. Joo, et varmaan. Ois päin minkälaista helvettiä mä oon joutunut käymään, mutta... Mulla on vielä Otin pitkä kaikki matka. partit FPS, niin nyt mä en näe tuota Dragon Breathiä. Oh no! Mut sä et edes mennyt sä olis tullut Icepaita. Tipuuko suoraan niinku portaaliin vai tää? Mitä sulle kävi? Mä painat. Siellä. On tollaset luut. Tästä. Tässä kohtaa mua ärsytti. Mä halusin lopettaa koko homman,
Mä ajattelin, että mä enää tuu voittaa tätä. Mut sit mä muistin saman asian. Älä luovuta. Onkohan sulla respawn pointti? Yrittääkö nyt jotain källiä tähän mulle? Tässä on mä. Menossa endiin. Ilman luuttia. Viimeisen kerran toivon, että jotain hyvää tapahtuisi. Mä en tiedä, että ootko sä täällä vai et. Löysin taas Shipwreckin. Pelkät nahkahusta, ei mitään muuta. Menen endiin ja toivon parasta. Lähdin etsimään tavaroitani. Toivoin, että ne olisi jäänyt tänne. En löytänyt tavaroitani, mutta viimeinen asia mitä voin tehdä on tehdä akse. Vähän säikähin. Kyllä mä en oo bluut. Eihän puol HP:tä tullut. Oh no! Olisin kuollut tuon malliin. Yes. Se oli 2 tikin päässä, että Salama olisi voittanut tämän. Liian lähellä. Kiitos paljon Salamalle, että tuli kuvaamaan tämän videon, ja kiitos sulle, jos katsoit videon loppuun asti. Moikka!